Hello ja tervetuloa mun videon pariin. Mä oon tänään taas täällä saaristossa. Mulla on mun Packraft ja rinkka mukana. Ja tarkoitus olisi meloa johonkin saareen ja olla siellä yö teltan kanssa. Tänään on syyskuun 2. päivä, eli syksyssä ollaan. Vielä on kuitenkin ihan lämmintä. Semmonen 18 astetta ollut päivisin ja yöllä sit pitäisi tippua johonkin 14 asteeseen. Tänään on jonkun verran tuulta. Puuskissa semmonen 8 metriä sekunnissa. Huomenna pitäisi olla vielä enemmän. Niin sen takia mä tulin nyt tänne saaren pohjoispuolelle. Niin tänne ei toi etelätuuli pääse sillai puhaltamaan. Et kuten näkyy, niin on aika tyyntä täällä. Mutta heti kun menis tonne saaren toiselle puolelle, niin siellä kyllä puhaltaa. Täällä on yksi semmonen saari, missä on korkea kallio, mihin mä oon halunnut mennä jo pitkään. Ja mä luulen, että tänään voisi olla se päivä, kun mä menen sinne. Kello on nyt 3:30. Mulla on semmonen 2 kilometrin matka melottavana. Eli ei pitäisi mennä kauaa, varmaan joku puoli tuntia maks. Täällä on kyllä tosi hiljasta. Ei oikeastaan tosiaan se heinäkuun jälkeen niin ole paljon porukkaa näkynyt enää. Ja vielä on kyllä kelit ihan kohdallaan. Tänäänkin aurinko paistaa. Pikkasen on pilviä, mutta ei ole luvannut vesisateita. Huomiseksi oli kyllä luvattu pientä vesisadetta. Saa nähdä kastuks mä kotimatkalla. Tekee kyllä tosi hyvää päästä taas reissuun. Täytyy meloa tälleen vähän varovaisesti, ettei vettä roisku mun paidalle. Mulla on nyt tää Merino-villapaita päällä ja mä en haluis, että tää kastuu. Ja sit taas mä en voi laittaa mun kuoritakkia päällä, kun tää paistaa aurinko. Ja sit tulee ihan hirveä hiki. Ei oo toistaiseksi näkynyt vielä ketään muuta mun lisäksi. Näkyy nyt tossa mun edessä toi saari ja kallio, mihin mä oon menossa. Aika makeen näköinen. Sitten mun pitäisi keksiä joku rantautumispaikka. Näyttää tosiaan tosi jyrkältä toi kallio, et voi olla, että mä joudun vähän kiertää kauempaa ja sit tavallaan tuolta niinku saaren sisältä käsin mennä tohon reunalle. Mä luulen, että mä käyn tästä kattoo, että miltä toi näyttää. Voi olla, että täytyy palata tähän veneelle vielä. Tästä on vähän painetta pois, kun se on tuossa auringossa. Naru kiinni jonnekin. Ei pääse sit toi vene aina vahingossakaan karkaan. Se olisi aika ikävä. Noin.
Sit pitäisi kiivetä tonne ylös. Aika jyrkkä kallio on. Kyllä mä veikkaan, että tästä selvitään. En mä varmasti ole ensimmäinen ihminen, ketä tuolla kallion päällä on käynyt. Mä luulen, että mä pääsen tosta ylös. Mä ajattelin, että mä voisin nyt käydä hakemaan ton veneen ja rinkan eteenpäin. Sano mummo hangessa vai mitä se meni? Tästä oli kyllä ihan liikuntasuoritus tästä kiipeilystä. No, mä luotan siihen, että noi näköalat on tän arvosta. Huhhuh. Saa pientä esimakua. Aletaan olla perillä pikkuhiljaa. Aika siistiä. Vitsi. Nämä maisemat on kyllä ihan superupeat. Tästä ei oikein saaristomaisemat enää paremmaksi muuta. Tätä maisemaa. Nyt olisi toi teltta taas pystyssä. Mä en oo kyllä vielä hakenut paikkaa sille. Täällä on aika tuulista. Saa olla varovainen, ettei toi lähde tuulen mukana tosta. Mut joo, johonkin tähän mä katsoin, et sen sais. Mä varmaan käännän sen tosta vielä noin päin ja sitten lopullisen kiinnityksen. Täällä sitä ollaan. Enpä ois uskonut, että vielä tännekin tulee teltankaan jonkun verran kattonut tätä kallioa, että oispa siistiä joskus mennä tohon päälle. Ja tänään koitti se päivä. On kyllä ihan puhki. En tiedä minkä takia. Jotenkin tuntuu, että on kaikki voimat mennyt. Ehkä pitäisi pitää pieni siesta. Täältä ei olisi kyllä kiva tippua alas. Mä ajattelin, että mä käyn hakemaan nyt ton mun veneen vielä tänne ylös. Ihan varmuuden vuoksi. En mä nyt usko, että ketään sitä varastaa täältä. Mut silti. Kello on 6:10.
Mä en tiedä, onkohan mä tulossa kipeäksi tai jotain, kun mulla on ihan niinku voimaton olo. Vaikka en mä oon tänään nyt ihan hirveästi kuitenkaan tehnyt. Toi melontakin oli vaan joku pari kilometriä. Eikä tää kallion päälle kiipeäminenkään nyt pitäisi niin raskasta olla. En sit tiedä. Nyt ihan tarkkaan muista mistä mä tulin. Aikamoista. Huomenna aamulla voisi etsiä jonkun helpomman paikan. Vene mukana, sit takas teltalle. Takas selvitty. Mä katsoin sääennusteesta, niin se on luvannut 15 metriä sekunnissa puuskatuulia aamuyöksi. Niin mä ajattelin, että mä käyn vaihtaas. Tai hakes isomman kiven tohon ja ehkä tohonkin. No niin, nyt on kivet vaihdettu. Ei varmasti lähde enää mihinkään. Mä laitoin tohon kanssa yhden ja vaihdoin tänne. Nyt kun on virallisesti syksy, niin saa laittaa kevyttoppatakin päälle. Ei täällä ole mitenkään kylmä, mutta on tää silti tosi mukava päällä tämmönen. Eikä tää ole mitenkään liian kuuma silloin, kun ei liiku. Mun oli tarkoitus tehdä linssikeittoa tänään, mutta en mä hitto tainnut ottaa niitä linssejä mukaan. Onneksi mä otin tämmösen yhden valmisruuan. Tää on tämmönen Meksikon pata. Ja mulla on vähän myöskin soijarouhetta. Mä saan tehty tästä kyllä illallisen. Mä otin pari kaljaa mukaan. Tämmönen Dipa Double IPA Beer Hunters. Ja sitten on toinen on tämmönen makusitra. Kippis. Kello on nyt 8:15. Auringonlasku pitäisi olla vartin päästä. Eli jo 8:30. Sen verran päivät on lyhentynyt. Tällä hetkellä näyttää, että olisi 10 metriä sekunnissa puuskatuulta. Lämpötilaa 17 astetta. Eikä sen pitäisi tippua itse asiassa alle 16 asteen. Et aamulla alkaa sataa. Ja se jatkuu tonne iltapäivälle asti. Ei se haittaa, mulla on sadevaatteet. Harmi, ettei saanut nyt erikoista auringonlaskua, kun veti ihan pilveä toi taivas. Mutta kyllä tässä silti kelpaa. Toiset retkeilijät tykkää kerätä kilometrejä ja sit toiset on enemmän semmosia, että ne tykkää hengailla leirissä. Ja mä oon tässä miettinyt, kumpi mä oon ja kyllä mä varmaan sanoisin, että mä tykkään enemmän tästä, että on täällä, että teltta on pystyssä ja kalja on korkattu ja sit saa vaan ihailla noita maisemia ja olla tekemättä juurikaan mitään. Mutta helposti sitten tuleekin lahnehdittua niitä kilometrejä ja niitä reittejä tulee suunniteltu välillä vähän turhankin pitkäksi. Mulle kuitenkin tää retkeily, varsinkin tää soloretkeily on tämmöistä rauhoittumista ja irtaantumista arjesta ja kaupungin kiireistä. Tekee kyllä mielelle tosi hyvää. Ja fyysisesti kans käy ihan kuitenkin urheilusta. Alkaa olla jo aika pimeätä. Kello on nyt 9:20. Mulla on onneksi
otsalamppu mukana ja sit mulla on tämmönen lyhty kans. Näkee sitten laittaa ruokaa. Tuolla muuten menee Ruotsin laiva. Silja tai Viking Line. Näkyy noin ihan tämmönen pieni valo tuolla kaukana. Se on niin korkea, että se näkyy noiden saarien ylikin. Aika läppä. Onks noi Turun valot tuolla? Olisiko olleet kaupungin valot turkuraisia tai Naantali näkyy tänne? Mä luulen, että mä juon tän toisenkin kaljan pois. Kippis. Toi valopiste tuolla ihan keskellä, niin se on kuu. Näkyy täällä livenä aika isosti. Mä nyt ajattelin, että mä pilkotan sipulin joka tapauksessa tonne. Tää oli sitä linssikeittoa varten, mutta eiköhän se tossa Meksikon padassakin mene. Soijarouhe. Riisi alkaa olla valmis. On muuten aika paljon potkua tossa Meksikon padassa. Tän antaa keittyä sitten 3 minuuttia ja sit se on valmis. Mä laitan nyt tän kaurakermaan, kun mulla oli tää ostettu, niin mä laitan sen tänne. Mä luulen, että se alkaisi olla siinä. Huomenta. Kello on nyt 9:30. Yö meni tosi hyvin, oli lämmin. Heräsin kyllä 5 aikaa aamulla. Olisin hetken aikaa hereillä, kunnes menin takaisin nukkuu. En oo pitänyt mitään kiirettä lähdönkaan, kun täällä on nyt tosi kova tuuli. Odotan, että se vähän tyyntyy, että pääsen sit meloon. Lämpötila on joku 16 astetta. Ja tuulta on nyt 15 metriä sekunnissa puuskissa, niin se on aika kova. Jonkun verran tuo katos menee niinku sisäänpäin kun tuulee. Eli kuten näkyy, niin se taittuu tälleen semmonen teltta, missä olisi 3. tanko, mikä tulisi tästä kokonaan tänne alas, niin se pitäisi tämän katoksen paljon paremmin kasassa. Mut sen takia toi on niin kevyt, kun siinä menee vaan 2 tankoa ristikkäin. Mut kyllä se ihan hyvin on kestänyt tän tuulen. Kyllä mulla oli ihan turvallinen olo koko ajan tuolla sisällä. En tiedä mitä tossa käy, kun yrittää meloa tossa tuulessa, kun vielä vasta tuulikin. Mä luulen, että mä alan nyt pakkaa kamoja.
kamat olisi nyt pakattu. Tässä mä olin viime yö. Leave no trace, as always. Oli kyllä siisti paikka. Ehkä hienoin paikka, missä on ollut teltan kanssa. Täällä. Keli on vähän tämmönen kolea, mut ei voi mitään. Tämmöstä täällä Suomessa on. Tysetti joku lähtöpaikka tuolla veneellä. Toi on vähän liian tuulinen paikka toi, mistä mä tulin eilen, niin mä koitan nyt etsiä joku toisen. Jahko tässä menisi tämmönen pian polku. Jotain eläimiä täällä tässä saaressa elää, kun kyllä tää joku polku menee. Ainakin tämmönen merkki löytyy. Tuolla on toinen. Mun mielestä tämmönen syksyinen metsä on jotenkin tosi tunnelmallinen. Pikkuhiljaa alkaa värejä tulee lisää. No niin. Jes, vihdoin. Pääsi tänne rantaan. Ja täällä on ihan tyyni, koska tää on tuulesvoijan puoli. Ja tästä pitäisi olla sit sillä sikäli helppo lähteä veneen kanssa. Otan jonkun verran roskia. Joo. Seuraavaksi vene vesille. Tämä veneen täyttäminen täyttöpussin kanssa käy tosi helposti ja nopeasti. Ainoa ärsyttävä osuus tässä on, että tähän pitää lopuksi vielä puhaltaa, että saa sen ihan täyteen. Vesille päästy. Alkoi heti sataa. Tuntuu kyllä hyvältä olla vesiltä taas. Mä niin tykkään tästä melomisesta. Saa nähdä millainen tuuli täällä on, kun pääsee pois tästä lahdesta. Tuoli jossain maaliin. Nyt pitäisi jotenkin selvitä tonne saareen. Tää meri kaistelee yli ja on suora vastatuuli. Sanotaan nyt näin, että en mä yhtä tästä pienemmän backraftinkaan haluis olla täällä tällä hetkellä. Mä oon nyt yli puolesvälis jo. Ja pikkuhiljaa tulee tuulensuojaa tosta edessä olevasta saaresta, niin ei tää ollut mikään paha rasti. Toki myötätuuleen olisi aika paljon helpompi meloa tai nopeampi. Mutta aina ei voi olla myötätuuli. Ei edes joka kerta. Jes, mä pääsin nyt tänne pääsaaren puolelle. Ei oo enää pitkä matka, niin rantaudun tosta. Mä lopetan tämän videon tähän. Kiitti, että katoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Ja nähdään sitten seuraavassa.